Tervehdys. Tultiin hyvissä ajoin tänne ottamaan hyvät paikat ennen kuin Yhdysvaltain presidentti Joe Biden ensi viikolla tulee nyt vierailulle Suomeen ja presidentin linnaan. Paljon ovat suomalaisetkin saaneet oppia tässä matkan varrella, nimittäin vielä 80-luvun lopulla, kun Yhdysvaltain presidentti Ronald Reagan vieraili Finlandia talossa, niin suomalaiset ja amerikkalaiset henkivartijat erotti siitä, että suomalaiset katselivat sitä Reaganin autoa ja amerikkalaiset puolestaan kaikkea muuta, eli yleisöä. No, 5 vuotta sitten, kun Donald Trump kävi täällä, niin jenkit kävivät jo hyvissä ajoin katsastamassa paikat tuosta viereiseltä terassilta, että kyllä ainakin noin niin kuin valvonta oli kunnossa. Ensi viikolla tapahtuu paljon myös muutenkin. Naton Vilnan huippukokous on siinä Bidenin Suomen vierailun alla ja saattaa hyvin olla, että siellä sitten jo kenties todetaan, että Ruotsin laivatkin aika pian seilaavat Naton sisämerellä. Mene ja tiedä, paljon on odotuksia ladattu. Hallitus kävi tässä alkuviikosta taas kerran yhden pelisääntökeskustelun ja nyt on kuulemma sovittu, että tämä hallitus ei usko salaliittoihin, vaan olisiko se kuitenkin ihan varmuuden vuoksi paikallaan ollut perustaa, tai ehtihän se vieläkin perustaa, erityinen puolustus- ja kulttuurisotaministerin virka. Nimittäin saattaahan tässä käydä vielä niinkin hassusti, että Twitter ei kaadukaan ennen sisällissotaa. Mutta joo, se, että jos joku ihmetteli, että kun edellinen hallitus sai niin paljon huomiota maailmalla, niin mitä sitten nyt käy, niin ei syytä huoleen. On tämäkin saanut, että mikä siinä. Ministereitä tulee ja ministereitä menee, vaan ei vieläkään ole löytynyt sitä kokoomuksen puisto-osastoa, eikä nyt edes perussuomalaisten puisto-osastoa, mutta Ryytimaa sentään löytyi. Tässä journalistijärjestöt ovat olleet huolissaan toimittajien maalittamisesta ja monet vanhan liiton toimittajat kyselevätkin jo, että eikö olisi aika palata vanhoihin hyviin aikoihin, siis toimittajien maalittamisesta, toimittajien maasuttamiseen, kuten ennen vanhaan oli tapana. Ensi viikolla siis jännät paikat ja eniten jännittää tietysti se, että pääseekö tasavallan presidentti Sauli Niinistö Bidenin poistuttua toteuttamaan saman, minkä Trumpin ja Putinin lähdettyä presidentin linnasta, nimittäin kaljalle tuohon altaalle. Niin kuin viimeksi kävi 5 vuotta sitten, perinteet velvoittaa.